Moikka! Moi! Me ollaan nyt Mustialan kievarin ja viljamakasiinin tiloissa. Ja täältä löytyy siis aivan mielettömän nähty tämmönen ravintolatila. Ja käydään itse asiassa tuolla ostosnurkassa. Eli täältähän voi siis tulla ostamaan tilan tai täällä tilalla valmistettuja mehuja, hilloja, sitten kynttilöitä löytyy ja täältä löytyy myös olutta. Tässä alakerrassa on panimo. Käydään Joo. vielä siellä. Tosin olutta kannattaa tulla juomaan tänne, koska sitä ei saa missään muualta. Mulla on vielä maistamatta, miten hyvää se on. Mutta... Ja sieltä löytyy Emilia, toinen paikanpitäjistä. Ja kattokaahan nyt tätä paikkaa. Mä laitan tähän hetkeksi. Siis tämähän on aivan mielettömän tämmönen täynnä joulutunnelma on tällä hetkellä, mutta täällä voi siis pitää erilaisia tapahtumia, pikkujouluja, mitä vaan mieleen tulee, ja tätä pystyy sitten myös vuokraamaan käyttöön. Ja me vähän juteltiin näistä tuoleista. Nämä on siis opiskelijoiden tekemiä tuoleja ja opiskelija on voinut valita, että ottaako tuolin mukaan vai jättääkö sen tänne. Ja nyt tänne on meidän ja muiden iloksi sitten jäänyt myös näitä hienoja tuoleja. Tämmöinen löytyy Tammelan läheltä ja Tammelasta Mustialasta.